diyor. Orada var. Tek orada var. Dışını görmeyi kolok etsem böyle. Tuolta ylhäältä, niin me ollaan se kato mikä siellä oli. Mä oon sanonut, että se siis juttu. Kun siinä oli niinku leisillä keskellä, että meikä sitten tuli semmonen eventti. Että sitten kun siitä tippuu yhtä, niin sitä ollaan tuli tänne. Sitten tota täällä käy vaan vielä. Täällä käy jo vielä jotain hauskaa.
Ik wil niet meer naar hier.